Arkadaşlar. Şimdi Misina gidiyor, görüyorsunuz. Buna Misina koşuyor derler Fince. Değil mi Doğan? I think it's Haliput. I'm from India. Oho. Tuntuu vahvalta. Kato hyppi, voi jumalauta, kato kuva. Hyppää vielä. Ei jumalauta, iso. Büyük balık geliyor galiba. Haydi aslan Doğan, çek bakalım. Nyt se ei tee taas mitään. Se tuntuu aluksi, että se on iso. I think it's salmon. Yes. Tossa on nostopaikka tossa. Mä vaan näytän sulle vähän. Oh, it's a little bonefish. This is a good one. Are you from Russia? Yes, I'm from Russia. Yes, okay. Nostoi myös. It's your fish. Are you from Russia? No, I'm from India. Yes. This one. Tommosen pistät sinne. Nosta vähän ylös. On tääkin ihan nätti. Täällä on muuten kapea selkä. Ätmässällä palaavakin jää. Ai tämmöstä kalan ei tiedä ollenkaan siellä ei. Etelässä. Joo, Türkiye'de bu vallahi bilmiyorlar Doğan.